on kova intensiteetti heti alkuun. Karjalainen uudelleen, ohi menee tämä kuti. Niklas Almari päätyyn. HPK yrittää päätyrallia. Valtteri Puustinen paikassa! Puustinen! Valtteri Puustinen räjäyttää Rinkelimäen ensimmäisen kerran. Kuopion Jypi painaa pelin yhteen nollaan. Ja siinä nähtiin sitä Sailion mainitsemaa apupeliä, mitä olisi tarvittu enemmän. Sieltä on todella vaikea päästä tommosen karvauksen alta pois. Ja se ei riitä, että yksi tarjoaa, vaan sinne tarvii tulla seuraava sitten tarjoaa siihen vierelle. Ja nyt HPK saa hyvällä työllä kaivettua kiekon sieltä pois. Siellä ei ole kukkosella mailaa. Ja sen takia Puustinen pääsee aika helposti sinne. Lasse mahdoton tuota häiritä enää millään. Ja aivan uskomattoman hieno maltti. Nollilla, 0+0. Janne Tavi puolestaan iskenyt maaleja komeasti. 6 maalia pudotuspeleissä, nyt painaa Häkämpää. Tavi laitaan. Hämeenlinnalais yleisö ulvoo, peli jatkuu. Laatikainen korkeasta mailasta viheletään kuitenkin nyt peli poikki. Leskinen odottelee laidalla. Freeman heittää maalille eteen. Torjunta Turunen, Puustinen. Kiekko pyörii, Turunen uudelleen. Ohi maalista tämä sekä Turusella että Puustisella. Loistavat paikat viedä Kerho jo 2 maalia edelle. Leinollakin loistava kevät kyllä päällä. Kerhon omalla kasvatilla. Häntä painaa nyt laitaa Kivihalme ja Kivihalme Karviselle. Ja nyt lähtee kärkymään Osala. Osalalle pelataan. Osala laukoo maalin! Laukoo komean maalin! Sieltä tulee kuin salama kirkkaalta taivaalta. Kärpät omista. Syöttö, toinen syöttö ja pum, kun Osala painaa alakulmaan alivoimalla 1-1. No joo, siinä oli hyviä kamppailuja omissa alivoimalla ja saa riistettyä kiekon, jonka jälkeen Osala näkee saman tien, että nyt on kaista auki ja jatkaa omaa hyvää luistelua sinne ja saa laittaa kiekon ja erittäin viileä. Tästä näkee, voittaa tämän luistelukilpailun Rystylä hyvin haltuun ja sieltä aika tolpan juureen saa tosta käännettyä ja se on maailmanluokan viimeistely sieltä tolpan kautta sisään. Laatikainen päätyyn. Innalalle tulee kiekko, mutta heti on lasu Innalassa kiinni. Ja Ohtamaa lähellä apuna. Kiekkoa kaivetaan sieltä. Edelleen se on siellä jaloissa, kun lasu hetken aikaa jääpinnassa. Koblicek ei saa pomppivaa kiekkoa. Freeman on kiloa laukouranteella. Oi, laita pelukiekko! Teemu Turunen! Teemu Turunen on paikalla ja HPK välittömästi 2-1 johtoon. Vain 46 sekuntia ehditään toista erää pelata. Kultakypärä Teemu Turunen 2-1 ja Turuselle jo 3. maali tässä finaalisarjassa. Hienosti seurasi Turunen, kun Freemani tuosta viivalta malttaa. Hienosti näkee, että pikkusen aukeaa tila, ottaa pari askelta eteenpäin, koittaa ampua tommosen ohjattava. Ei siinä vaiheessa vielä kosketa kiekkoon, kuka siitä on menossa, mutta Turunen seuraa, kun se pomppaa päädystä takaisin tuohon pelille ja koittaa tosta ensin laittaa. Paajanen ei osu siihen, sen jälkeen aivan yksin jäänyt taas tuohon noin Turunen ja käy laittamassa putkista sisään. Heska ykkösellä lasulle. Lasu tulee alueelle, Koblicek ja Heska painavat sinne maalille ja pomppukiekkoa tulee. Jasper Lindstedt yrittää vielä, mutta Veemi Larmi selvittää maalin kulmalta. Ja Peetä Nokkapokkaa vielä taustalla ja käydä onko kiekko sitten lopulta kuitenkin mahdollissa. Se menee sitten sinne Larmin selän taakse. Näin ainakin Kärpät näyttää. Videolta mennään toki tilannetta nyt selvittelemään, mutta sieltäkö se lurahtaa kuitenkin Larmin suojuksista sitten maaliin asti. Nyt on mielenkiintoinen tilanne. Stefan Ponselius menee videolta katsomaan tilannetta ja yhteyttä otetaan Pasilan tilannepajaan. Mutta se etukulmasta nähty kuva taas. Se kiekko ei ainakaan siinä Larmin lakian etupuolella näy. Se on totta. Eikö se tuossa ole se kiekko? Niin no, ei se ainakaan, jos pääsit sinne jäi niin, nyt Larmi pyyhkää sen hanskallaan. Kyllä se kiekko on tuossa. No niin, nyt saadaan sitten tuomio. Kyllä, se on keskelle. Peli on 2-2. Maalin tekijä Jasper Lindstedt. Ja sitten HPK lähtee rauhallisesti keskialueen yli. Kiekkoa päätyy. Lehviläinen pysäyttää maalin takana. Leino! Ja se maali eteen! Nelonen! Mutta pääseekö sieltä vielä Vehviläinen väliin, kun Markus Nenonen, nälkäinen saalistaja, on siinä maalin edessä ja naurattaa, että olipa se aika lähellä. Pelaa viivaan, Mikkilä jälleen päätyy, Kukkonen katkomassa, Turunen ja sitten Koblicek. Ja nyt on 2-1 paikkaa vieraille, Osala ja Laatikainen.
Tomas, korja Lindstein ja Lasu. Lasu, Lindstein! Ja 3-2. Ja nyt on melkoinen clap clap maali vierailta. Jasper Lindstein tekee illan toisensa. Ja Niklas Lasu tarjoaa 3-2 Kärpille. Jos aika sallii, Leino ja Lasu vääntämät aloituksessa. Kukkonen ja sitten Leskinen. Tyhjä maali odottaa. Leskinen lipuu ja maali menee! Ville Leskinen puttaa sieltä puolustus siniseltä 4-2. Ja Leskinen on kyllä näiden maalien todellinen erikoisseppä. Kärpät voittaa maaleen 4-2 Hämeenlinnassa ja tasoittaa tämän upean, jännittävän ja laadukkaan finaalisarjan voitot 2-2.